No niin, se on jo nyt täällä taas. Ja tervetuloa uuteen videopariin ja aiheena on 54 eläintä. Ne on kissat, koirat, kani ja kanat. Voisikohan? Tai lehmät. En mä niin. No aloitan, että miksi kissat on mulle eläimiä. No, ne on rauhallisia, kilttei, ihani söpöi, osa kehrää. Ja niin, no mennä koira. No, osa haukkuu, osa leikkii, osa metsästää, osa juosta, osa kilpailla. Kaneihin seuraavaksi, no osa temppuja, rauhallisia, kilttei, ja en mä osaa muuta selittää. Mennä sitten kanaa, lehmät, no osa ammuu. Ja osa syödä heinää, osa syödä jauhoa, kaikki kiva osa. Juu. Että mä striimasin äsken, jos teitä ei huomannu. Niin. No joo, nyt jätkää. Niin jätkää. Kommentoi. Moi. Kaa.